Käytännössä viedään kaapit sinne ja sinne laitetaan semmoinen piilosokkeli näiden alle kiinteäksi sinne ja me saadaan kaappia sinne kiinni. Siellä on 2 kannatin tolppaa. Sitten kun niitä aletaan asentaa, me saadaan kiinnitettyä niitä kaappeja sitten sinne alhaalta kiinni ja vähän tolppiin kiinni, niin tulee ihan tukeva linja. Saadaanko me se hyvin tässä? Eikö me saada se? Niin valkealle me tuohon selälle. Tää vissiin vähän niin kuin sarana kerran. Joo. Nyt pitäis mennä vähän nostaa ylöspäin. Näytätkö sitä? Joo. Käsinä ei osu niin. Saanko tulla? Pienkö läpiät? Joo. Se ei mene sinne, se ei tipahda se sinne. Tää vähän liikuttaa ylöspäin Joo. Täällä on mitä 4,5. Joo. Joo nyt. Aina tämmöstä eesta jumppaamista tämä loppuvaihe. Kerrallaan oikea. Tuo päällähän se tuli 5 milliä. Tuo oli 2. Eikö 15? Niin, että 5 milliä jää. Niin. Joo, ei jätän päät noin. Niin, se otetaan tuosta, niin nyt se on taas se -16. -16 ja +24. Pitää ottaa se mitta nyt paljon se oli, sen saattaa pois siitä. Miinusta ja plussa. Justiinsa mahtumaan siihen 3 Kovien näköinen, kun on paljon sorauta. Eikä. Ihan piti vaan varoilla, että se on niin iso. Se on aika pitkä se ohi. Niin. Se varmaan kestänyt, eihän tässä tuu painoa. Yllättävän paino. Niin. Ei se tuu alas se kaappi sitten. Ei No, vähän pieno. No siinä. Jopa ei muuten osu. Sulla on 37 reunasta reunaa. 35,5. Mitäs kaikkea teillä on tänään ollut työalla? Tai tällä viikolla yleisesti? Tää meillä on pintakäsittelyä. Eikö? Joo, pintakäsittelyä. Ja Mitä me ollaan tehty? ei muista enää edes mitä sitä on tehnyt. Kai sitä jotakin on tehnyt. ollaanko me jotakin yritetty? IP on käsitellyt ovia ja noita seinälevyjä. Nää on niitä Niin, käsitellyt. on ollut pintakäsittely viikko. Niin. Kyllä. Tuohon me liimattiin eilen tuo TV-aukko. Onhan nämä vielä niinku viimeistely hiottu nämä nämä kaikki pinnat.
Me saatiin tossa nyt viimeiset ovet saranoitu. Tuohon niinku homma asennusta vaille valaamis. Kyllä. Ja puusepät tekee tuon joululahan, niin ne on aina vähän se ei oikein semmoista yllätyksen tuntua, että näkee läpi sitä nopeasti. Kun ekkaa kertaa tälle vuodelle käytiin. Katsotaan miten käy. Hyvin meni. Otetaan se viimeisenä, sehän mahtuu näin päin viimeisenä tuohon väliin. Niin. Niin pitääkö me nyt ottaa nuo kaksi, sitten ottaa tuo sinne väliin, sitten tuo ja tuo. Se on nyt ääriä myöten tää. Tästä vielä uskaltaa ehkä aukaista vähän auki. Se on siellä nyt meidän koko rungot sun muut. Sieltä lähtee. Noille kaapeille pedattua suora peti, että on nuo kaapit saadaan sitten suoraan tähän. Että haluttiin mahdollisimman lähelle maata, että saadaan tilaa, niin se on sitä valita. Joo. Mahtuuko? Mahtuu. Täällä on pikkusen tuo yli. Yritetään vähän sitä vähän. Sehän piti olla kyllä. Wow. Ladat sieltä ja mulla on täältä. Laitellaan kaappeja. Kaappeja yhteen nyt. Mä irrotan täältä tämän katon.
katon, että tonne pääsee lukemaan putket ja vesimittarit ja sitten pääsee noihin sulkuihin käsiksi. Siellä piti olla semmonen aukko. Siellä on nyt semmonen aukko. Nehän on pölystä homma. Mutta katson pois. Yläsokkeleille sitten eihän me ole vielä kertaakaan tätä verstailla kasattu tällainen kokonaiseksi linjastoksi. Että vähän niin kuin nähdään ensimmäistä kertaa tämä. Ensimmäistä kertaa nähdään niin kuin kasassa tämä. Sitten pitää säätää. Ja katetaan tämä puoli loppuun. Tuolle laitellaan yläsokkelit ja säätellään ovet kohilleen. Niin että siinä on tasaiset raot ja ovien yläreunat menee linjassa. Ja sitten me siirrytään tälle toiselle puolelle. Eli tähän tulee tommonen samanlainen pähkinäviilu. Niin tähän tulee semmonen pähkinäviilu seinä. Eli tällä on seinän teko ja tuohon tulee sitten televisioaukko. Aukko on nyt tässä lattialla, joka nousee tuohon. Niin, TV-syvennys. Ajatus lähti liikkeelle ehkä siitä, että mietitään kellaria vähän uusiksi, että mitkä täällä on ne toiminnot. Tässä on takkahuone, telkkari, tuolla oli löylyhuone, sauna kokonaisuus tulee tuonne. Ja että miten nämä saa järkevästi nämä toiminnot pelaamaan täällä ja sillä tavalla, että tämä pysyy tämä niin kuin tila ehyenä, niin siinä rupesi syntymään sellainen ajatus, että tässä voisi olla tämmöinen tilaa jakava säilytyskaluste. Säilytystilalle oli myös tarvetta tuossa. Vakuuttavia referenssejä löytyi ja että Seppo on tunneenkin ja tiedä, että niin kuin tekevät huolellista työtä, niin ratkaisu oli siinä mielessä aika helppo, mutta että se, että miksi et lähtenyt itse tekemään, niin tämä kuitenkin on tämmöinen, vaatii sellaista eri tasoista tarkkuutta ja kokemusta. Lähtökohta oli aivan superhyvä, että kun Lauri oli piirtänyt jo valmiiksi hyvät kuvat, että mitä vaan tarvii lähteä niin ikään kuin keksimään sinne rakenne ja sitten yhdessä niin siinä mittakäynnillä jo, niin sitten vähän niin muutettiin sitä suunnitelmaa, että saatiin se vuoropuhelu heti käyntiin siitä, että mikä on niin järkevää ja mikä ei. Ja tärkeintähän on aina se, että se näyttää siltä, miten se on suunniteltu. Se on kuitenkin sen koko tavallaan se kalusteen henki on se ulkoasu ja miltä se näyttää. Ja sitten se, mikä tuolla sisällä on, niin ne oli tavallaan meidän sitten ratkaisut ja sitten ne rakenteelliset ratkaisut niihin. Niin niitä kun saatiin käyttää sitten meidän osaamista, niin se oli hyvä. Pinnat oli piirretty isoina laakapintoina, niin meidän piti saada tuonne jotenkin sitten mietittyä se, miten me saataisiin ne kaapin rakenteet tehtyä myöskin niin, että ne ei elä, että tämä kaluste olisi mahdollisimman stabiilia. Siellähän sitten käytettiin niin kaappien sisällä, niin käytettiin peilirakennetta, että tietenkin ihan pientä eläimistähän puussa aina on, mutta se ei ole semmoista kovinkaan suurta tässä ja sitten nuo levyt sitoo hyvin tuo. Tämmöisenhän on mukava tehdä aina, kun on hyvä suunnitelma ja sitten on, tavallaan saa käyttää vähän sitä, kaikki toimii niin omilla vahvuusalueilla, niin silloinhan se menee hyvin. Mä en sitten yläkerrassa seuraava projekti teille, mutta on se 10 vuotta taas odottelu. Niin. Mä ainakin itse on tyytyväinen ja tämä on mukava projekti. Joo, samoin. Erittäin tyytyväinen. En tiedä, miten se olisi voinut paremmin mennä. Niin.